Moi. Tänään palataan taas vähän rautapiaan. Koulun alueella. Okay. Viime kerralla meiltä siis kämmättiin Robe. Ja joku tässä mun vieressä pelaa just geometrit ja ässiä. Okay. Tänään me voitais vähän myydä kamaa. Eikö se hyvä urpu toi Y7 vielä liitteensä? Oi onne, mä kysyn Ebola, eikö mäkin onne? Eboa. Paras sanonta ikinä. Eboa. Maailman paskinta musiikkia täällä mun videossakin. Siinä on kamaa Ebolasta. Evoa. Ebela. Eikö mä ookin vammanen? Amore 1, ok. Mitä kaikkea? Kaikki turhaa. Kuinka paljon vielä? Et sä tajuu. Ei mulla oo nyt tällä hetkellä mitään, mutta mä oon kohta huomenna. Eikö mäkin OP? Mä sanoin siitä homo. Mä sanoin, että se on homo. Aivan vahingossa aivan vahingossa taisin sanoa homo. Mä oon 10. Ai se vaihtaa? Lol. Sanot paskoja, kun on huuli. Se vaihtaa. Se vaihto! No niin kato, nyt mä oon täällä Ebola! Mä oon Ebola! Mä olen Evan kuningas! Tässä oli meidän tänään video!